Musta tää suunnistaminen on perseistä, kun on pää niin jäässä kuin olla ja osaako on sama pää kesät. Mä oon sanonut, että mä oon suunnistaja ja mä oon perseestä. Nytkin mä pyörin ihan päin helvettiä. Mä en tiedä yhtään missä mun pitäisi olla. Ei tästä tuu mitään. Mä sanoin, että mä nostan kädet pystyyn ja lähden tästä ihan kohta kotiin, kun vituttaa sen verran, että mä ajattelin lähteä kohta kotiin. Mulla rupesi taas nyt täytyy mennä varmasti kotiin. Mulla meni taas, ai vittu, no niin, voi vittu. Voi vittu. Jos elämää voisi kelata taaksepäin, niin mä kelaisin vaan siihen kohtaan, kun se kaikki oli vielä kunnossa ja pyyhkisin ne kohdat pois. Ja jatkaisin siitä kohdasta, missä kaikki oli ihan ennallaan, ettei olisi tehty mitään virheitä ja tehty, kun mä en voinut tietää sitä, että mä koitan sitten tietokoneen omaa ohjelmaa.